vaatteita siellä. No, on vähän olutta vähän ja muuten meteliä, mutta nyt on tosiaan hieno kisa luvassa, että tsemppiä vaan äärettömästi kaikille. Yritetään tässä olla mukana se, mikä pystytään, kun tuota Olli tässä vähän jousellaan siellä sun tiellä, niin tonkkumia on menossa, ketä aina kiinnostaa välillä käydä kahtomassa, se on tuolla lasten leikkipaikalla ja siinä semmoista ukrainalaista leikkiä harrastetaan, eli kumia heitellään. Tokkaan. Niin tuota, sillä visin mä etenee ja sitten yhden aikaan lähtee jo tuolla sitten kilpailu pystyyn, että siihen näin pitäisi kyllä tästä eron teistä pihasta. Alkaa nimittäin joukkua kilpailu tuolla. Ja 14.45 on sitten semmoinen tilanne, että tuota, kulkuen lähtee ja sitten kello 15 lähtee MM-kisa pystyyn tuossa Montulla. Sillä visin tämän päivä menee, kun välillä muistatte vähän syödä ja nauttia olosta. Tervetuloa oikein valtavasti mukaan. Tässä on ollut menossa tässä tonkkumikisassa korotusvaiheessa. Varsinkin kisa on saatu suoritettua 16 parasta on nyt aloittamassa sitten pudotuskisaa. Varsinkin on tuolla siinä vappilaikkaan. Tämä on nyt lähtenä tosi heikko vuodessa. Tässä vaiheessa voi pudota sitten kukaan tahansa. Kaksi kierrosta heitetään. Voittaja menee jatkoon. Se on ihan sanonut vaikka oli 16. Tässä varsinkin kisassa tulee aikaisemmin ja 16 joukkoon. Mutta teitä on vielä näin, että se pääsee voitti jo pitää tuntemassa sen etoisen. Onko se ensimmäisenä sinun kirjoissa kyllä näin, että siitä on paljon se vettä ja tulossa kyllä sen
Sen verran vielä teille infoa. Tällä hetkellä on menossa täällä torilla myynti, hässäkkä, ei muuta kuin toriostoksille tässä ihan oikeasti. Ja sitten tuolla on laulukisa vielä menossa varmaan ensimmäisen finaalin ensimmäistä kierrosta ja toukku jatkuu tuolla tässä leikkipaikalla. Me otetaan ulos niitä kauppiin. Thank you.
No niin, arvailepa nyt mitä nämä soittimet on. Heti mieleen kyllä, että siinä ei kyllä virotella estettä kohdalla, että mennään sitten silleen, tahtoo olla vähän sitten jo toinen juttu. Joo, mutta ja Markku johtaa teitä eteenpäin. Tsemppiä kaikille! No niin, onko kilpailijat paikalla? Todennäköisesti. Toivotaan ainakin. Eli aloitellaan naisten sarjalla. Yli plus 60-vuotiailla, eli yli 60-vuotiaiden sarja. Eiköhän panna pelit soimaan ja kutsutaan tänne estraadille Hannele Parkkonen. Ole hyvä. Hannele tulee Haapajärveltä ja toisena
tämän päivän kilpailukappaleista hän laulaa Vain yksi päivä. Ambassadörinä maailmalla ja ollut mukana kisoissa. Come on, Julia! Thank you.